Terve! Se on kolmas jumppapäivä ja tällä kertaa jumpataan kuminauhalla. Käytetään lämmittelyyn kuitenkin myös kepakkoa samaten miten tehtiin ensimmäisessä jumpassa. Jokaiselta löytyy sieltä kepakko ja tietenkin oma vartalon painoa käytetään samaten vatsalihaksissa etunoihissa. Ja niin kuin näkyy, niin on talvi tullut tähän meidän kevään keskelle, mutta se ei oikeastaan vaikuta sitten meidän tekemiseen millään lailla, että täällä ihan varmasti sisällä tulee ihan riittävän kuuma. Kuminauhasta sen verran, että voisi olla oikeasti kahta eri vahvusta kuminauhaa, sillä voisi olla vähän kevyempää kuminauhaa, jolla tehdään sitten lämmittelyt, ja sitten voisi olla vähän raskaampaa kuminauhaa, jolla tehdään noita voimaosuuksia. Mutta kyllä ihan pärjää yhdelläkin kuminauhalla. Aloitetaanpa silleen, että heitellään taas käsiä samalla tavalla kuin tehtiin tuossa kakkosjumpassa. Eli heitellään käsiä, olkapäitä, lapoja lämmitellään. Vähän katkoo, ja itse asiassa aika paljon nyt tällä hetkellä tuo äänetoisto, mutta yritetään nyt kuitenkin mennä tällä. Eli vähän nopeampi suoritusrytmi tähän alkuun, saadaan kroppaa lämpeämään. Pyöritellään käsiä. Nyt kun tuonne ulkona on tullut lunta, niin semmoinen hyvä lämmittelyä voisi olla, että kun käy putsaassa autoja ja tekee lumityöt ja tulee sen jälkeen jumppaamaan, niin se on monta kertaa hyvä semmoinen alkulämmittely. Otetaan vaan siihen tosiaan tämä kepakko mukaan ja kepakko hartioille. Ja lähdetään sieltä tekemään nyt sitten kiertoa, eli vartalo kiertää niin, että lantio tulee myös mukaan. Sille ajateltuna, että saadaan myös yläkroppa plus sitten jala myös lämpimään. Tehdään semmoinen 5 minuutin lämmittely tähän alkuun. Ja sivutaivutuksia. Ja liikkeistä tänään, mitä tehdään, niin aina kannattaa silleen muistaa, että jokainen tekee aina liikkeet sen mukaan, minkälainen se oma kunto on. Lähtökohta tietenkin se, että olisi aina liikkeet itselle sopivat. Eli mututuntumaan pitää aina ottaa mukaan ja ei voi jättää pois jotain liikettä ja korvata sitten myös jotakin liikettä. Pääs käy vielä. Yksi, kaksi. Ja otetaan sitten vielä joustoja sieltä. Suut nopealla liikkeellä. Nyt yritän kääntyä vähän sinne päin, että tuo mikki saisi vähän paremmin tuota, tai tuo langaton yhteys pelaisi vähän paremmin. Ja sitten pyöritellään vielä vartalo ympäri. Siellä rupeaa oikeasti aurinko paistamaan. Saadaan vähän valoa tähän kevääseen. Ja otetaan sitten vielä muutama semmoinen liike, jossa otetaan maastaveto, hauiskääntö ja punnerrus.
Ja vielä kerran maastaveto, hauiskääntö ja punnerrus. No jalkapuolellekin tietysti jotain liikettä pitäisi ottaa, niin hajaa sieltä muutama kyykky. Sitten lämmittely kyykyllä ja ihan perus kyykkyä, ja siinkin voi ottaa vaikka kepakkoa avuksi. Pikkuhiljaa lähdetään lisäämään vähän syvyyttä. Mitä syvemmälle menee kyykky, sitä raskaampi kyykky. Ja niin kuin tuossa sanoin, niin käytetään tässä alussa vähän enemmän sitten vauhtia, saadaan jalat lämpenemään. Syvempää, syvempää kyykkyä. Niille, jotka on vähemmän tehnyt kyykkyä omalla painolla, niin tätähän voi tehdä vaikka tuolilta. Ja sitten kun haluaa vähän tiukempaa kyykkyä, niin jos löytyy kotoa semmonen matalempi tuoli, että saadaan kyykystä vähän syvempi. Edelleen voi jatkaa vaikka samaa kyykkyä tai pitää taukoa. Otetaan tähän askelkyykkyä, eli askel ja jousto. Voidaan tehdä vuorotelle. Pidempi askelia enemmän. Joustoa niin on aina raskaampi. Sitten enemmän etureisi kyykky. Lyhyempi askelia. Se on vähän vaihtoehtoja näille. Kyykyllä askelkyykkykään ei ole ihan liikettä. Aina kannattaa miettiä sitten, että olisiko itselle vaikka parempi, että tekee ihan normaali kyykkyä. No joo. Elikkä idea on nyt sitten semmonen, että mulla on täällä mukana ajastin. Ja mä oon ajastanut tänne niin, että minuutti on työvaihe. Minuutti on työvaihe ja sitten 30 sekkaa on lepoa. Ja jokainenhan tietysti silleen voi miettiä, että mikä on se oma työjakso. Sehän voi olla vaikka 30 sekkaa työtä. Ja sitten tosiaan, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin korvata joku liike vähän helpommalla. Aina yhdessä patterissa on 3 liikettä. Ja aloitetaan sillä tavalla, että ensin on soutu. Ykkösliike yleensä tulee niin, että yläkroppaliike on ensimmäinen liike. Sitten tulee vatsa kautta selkälihasliike kakkoseksi. Ja tässä kohtaa se on istumaan nousu. Ja sitten ihan peruskyykky, 3. liike. Eli niin kuin tuossa sanoin äsken, että voi tehdä tuolilta tai sitten ihan näitä samoja kyykkyjä, mitä itse tee. Jokaista liikettä tehdään 60 sekkaa ja 30 sekkaa tauko. Ja mennään tuo yksi kierros läpi. Ja kotonahan voi tehdä vaikka silleen, että menee vaikka 2 tai 3 kierrosta läpi. Mutta me nyt pidetään jumppatumassa kohtuullisessa pituudessa, niin lähdetään siitä, että tehdään nyt se yksi kierros läpi. Eli siellä tulee 3 minuuttia työtä tuossa eka kierroksella ja 30 sekkaa palautus. Katsotaan ensin nuo liikkeet läpi ja mietitään sitten myös vaihtoehtoja, että mitä vaihtoehtoja sinne pitää antaa. Eli tuossa lähtee ensin kulmasoutu ja mä oon ottanut mukaan tänne sen kulmasoutuviritelmän. Eli jos teillä on siellä kotona käsipaino tai kahvakuula, niin sehän käy tosi hyvin. Mä ajattelin itse kokeilla tämmöistä kepakko kuminauhoja juttua. Eli lähdetään tekemään 2-käden kulmasoutu. Tässä on aika tiukka vastus ja katsotaan, tuliko vähän liiankin tiukka. No ei, kyllä se menee. Pitää olla tehoa. Kun vaan pysyy kepakko niin eheänä. Eli sieltä painetaan rintakehän eteen ja lähdetään tekemään 2-käden kulmasoutu.
pieni pysäys ylällä ja pieni pito. Ja tätä tehdään se 60 sekkaa. Ja jos tosin teillä on siellä kuminauhoita kaapakuulla, niin yhden käden kulmus outo. Ja siinä voi se jako olla silleen, että 30 sekkaa toinen puoli ja 30 sekkaa toinen puoli. Kakkosliike, vatsalihasliike. Tehdään vatsalihakset lattialta ja muut tähän lisäpainoksesta kautta avustukseksi niin juomapullo tai tämmöinen limpparipullo 1,5 kiloa. Ja tehdään semmoinen liike, että tehdään istumaan nousu ja riittävän hitaasti, ei tule nykäisemällä vaan riittävän hitaasti. Ja lähdetään täältä alalta ja uloshengityksellä ylös. Sisähengitys ylällä ja sitten lähdetään pyöristämällä alas. Aina silloin kun tulee raskaampi työ, tulee uloshengitys. Ja sitten kun ollaan ylällä, otetaan sisähengitys ja pyöristämällä hitaasti alas. Jos tähän haluaa nyt sitten helpomman liikkeen, niin ihan perusvatsalihasliike, jossa sitten kädet pään takana, uloshengitys ylös. Katsotaan vaan, että tuolla leuva- ja rintakehän välissä on semmoinen nyrkin verran tilaa, ettei se mene pään nyökkäyksenä. Ja tässä vaan kädet on täällä tukevassa päätä. Ja uloshengitys ylös. Ja täällä nyt ei tarvitse pysäyttää, että voi ajatella sille, että lähdetään sitten vaikka sisähengityksellä alas. Tuossa äskeisessä liikkeessä oli vähän erilainen hengitysrytmi. Mutta tosiaan pitää miettiä aina, että mikä itselle, mikä teille sopii, minkälainen liike. Ja sitten tuossa loppuun on sitten kyykky. Eli kolmas liike on kyykky. Niin, mitenpäs tuo kuminauha vaikka pois. Mä nyt otan kuitenkin tuon kepakon tuohon, vaikka tässä ei mitään painoa tässä kepakossa, mutta saa ainakin kädet hyvin tuonne kepakolle. Me lähdetään tekemään tässä vähän semmoinen raskaampi kyykky, eli se menee niin, että 90 mennään, sitten 45 astetta kuluma, noin, ja sitten taas 90 ylös. Mutta te voitte tehdä vaikka siellä kotona kyykkyä, jossa tehdään ihan, lasketaan kahdella alaisi kahdella ylös. Ja tosiaan tuoliltakin se kyykky ja syvyys aina sen mukaan, miten mikä on se teidän oma vaatimustaso. Näillä kolmella liikkeellä lähdetään soutuun, kahden käden kulmusoutu tai yhden käden kulmusoutu, vatsalihasliike lattialta ja sitten kyykky. 60 sekkaa liike, 30 sekkaa palautus. Ja 10 sekunnin päästä lähtee. Virikeinen teko on aina menee vähän aikaa, mutta hyvä. Laitetaan käyntiin. 3, 2, 1, nyt. Eli pieni pysäys aina yläasennossa. Jos te teette siellä kotona käsipainolla, niin 30 sekkaa puolelle, niin vielä on 5 sekuntia vaihtoa. Ja puolen vaihto. Kahden käden kulmusoutu jatkuu. Kahden käden kulmusoutu pitää pikkuisen polvia koukussa ja painetaan rintakehää eteen ja viimeiset 10 sekuntia lähtee. Jep. Sitten tulee kakkosliike, tulitte istumaan nousu. Ja siihen sitten myös se oma vartalon oma liike.
semmoinen liike, mikä on teille sopiva. Ja mä käytän, niin kuin näytin tässä, niin tätä pulloa apuna. Ja muistetaan taas, ettei liian lykäsevää liikettä, vaan lähdetään hitaasti, menee alas ja 60 sekkaa lähtee. Aina hengitykset mukaan. Sellainen pääsääntö, että ulos hengitys tulee aina raskaampaa osaa. Ja tässä nyt lasketaan, että raskas liike on ylöspäin mentäessä, mutta plus myös alaspäin mentä hidastamalla riittävästi. Nykäsit jätetään pois. 20 sekkaa jäljellä. Viimeinen liikkeen on kyykky. Ja viimeiset sekunnit tehdään vielä yksi. Jep. Ja sitten tuli 60 sekkaa kyykkyä. Ja se kyykyn syvyys on myös ratkaiseva ja myös se, että miten me tuota kyykkyä tehdään. Kerrotaan vielä. Eli lähdetään sieltä kykkäämään. 90, 45, 90 ja ylös. Ajasti näyttää palautuksen osalta 5 sekuntia. Valmiina lähtee nyt. Eli 90, 45, 90 ylös. Helpompi kyykky tietenkin niin, että jätetään nuo 90, 45 pois ja tehdään ihan peruskyykkyä jokaiselle sopivalla teholla. Ja lyhennetään sitä aikaa, jos tuntuu tiukalta. Ja nyt ollaan sarjan puolivälissä. Ja viimeiset 15 sekkaa. Ja tehdään vielä kerran. Hyvä. Se on ensimmäinen pätkä tehty ja vielä on 2 jäljellä. Sitten mennään kakkoskierrokselle, eli mennään samalla tavalla kuin tuossa ekakierroksella. Minuutti per liike, 30 sekkaa palautus ja 3 liikettä. Aloitetaan taas yläkroppaliikkeellä ja sijoitetaan vipunostot sivulle kuminauholla. Ja tässä kun jos teillä on nyt sitten 2 eri kuminauhaa, niin kannattaa nyt kokeilla, että kumpi se on niin sopivampi. Ja tässä tulee 2 kuminauhaliikettä kuitenkin peräkkäin. Ja vipunostot sivulle. Eli vaakataso on olkapäät alalla. Ja sitten voidaan vielä tehostaa niin, että pysäytetään liike pikkaseksi aikaa. Eli voidaan laskea esimerkiksi niin, että yhdellä ylös, pieni pysäytys ja hitaammin alas. Saadaan vähän tehokkaampaa. Kotona voi vaikka tehdä niin, että 0,5 minuuttia liike ja sitten pitää vähän pidemmän palautuksen. Eli ajan tuota vipunostolla tuota olkapään keskiosaa. Ja sitten otetaan takaolkapään liike. Ja tässä on totta kai tärkeää nyt tämä, että kuinka raskas kuminauha. En tiedä onko liioittelua, tässä nyt on ainakin 8 kerrosta. Mutta katsotaan miten onnistuu. Eli peukalo kattoa kohti, painetaan kädet suoraan ja lähdetään täältä tekemään. Pieni pysäys ja hitaasti takaisin. Pieni pysäys, hitaasti takaisin. Pyritään pitää käsiä suorana ja olkapäitä alalla. Noin, nyt meillä on 2 kuminauholiikettä. 60 sekkaa liike ja 30 sekkaa palautus. Sitten otetaan semmoinen pilates-tyyppinen liike, että saa tuonne alaselälle töitä. Ja idea on se, että
että tota, suorilla jaloilla nostetaan aika nopeassa rytmissä jalkoja ja mennään vatsalleen. Eli kädet selän alle, otsan alle, jalat on siellä lantiolevyisessä haara-asennossa. Ja tässä on tärkeää nyt sitten, että me pidetään jalkoja suorana, ei lähdetä koukistamaan, vaan pidetään suorana. Tarkoitus ei ole nostaa älyttömän korkealle, vaan se, että me saadaan myös vähän etureisiäkin irti. Nenän kautta sisään, sun kautta ulos ja pientä liikettä tehdään 60 sekkaa, eli lähtee sieltä jalat ylös. Ja näin ei saa tehdä, vaan ennemmin, että tuotte jalkoja pikkasen sinne tuota, lähemmäs lattia. Ja pientä liikettä sisään, hengitys pitkä, ulos hengitys pitkä, vuorottelee. Pyritään mahdollisimman paljon tietysti rentouttaa pakaralihaksia, mutta ei ole väliä, vaikka pakara tulee ja väkisinkin se tulee tuota mukaan. Välillä voidaan kokeilla vähän, että kuinka lähellä lattia noin varpaan kädet tuolla on ja aina ojennetaan nilikot, kun tehdään liikettä. Jos puristaa ja painaa liikaa tuonne selkään, niin sitten otetaan pieni tauko ja jatketaan. Eli se oli sitten kakkosliike. Tämä oikeasti voi sanoa kolmosliike, koska tuossa ensimmäisessä tehtiin tuplaliike. Ja sitten mennään tuonne seinän viereen. Tämä on tämmöinen staattinen jalkasarja. 60 sekunnin pätkä, mutta tämä on sen verran tiukka, että jos ei ole aikaisemmin tehnyt näitä jalkastaattista kyykkyä, niin kannattaa vaikka tehdä ihan pelkästään normikyykkyä, ja niin kuin sanottu tuolilta tai sitten ilman tuolia ja sopiva syvyys. Eli mä nyt käyn näyttää tuolla, mitä tehdään. Toivottavasti tämä kuuluu tuo äänetoisto vielä sinne. Jollakin lailla. Eli 90 asteen kulumaan ja tässä pelkästään ollaan sitten vähän aikaa, eli se 60 sekkaa, jos rupeaa painamaan, niin sitten noustaan välillä ylös ja tehdään semmoista pikkupumppua. No siellä ei tuota äänentoistoa tuolla seinän vieressä tarvitakaan, kaikki tietää mikä on homman nimi. Eli nyt lähtee kakkoskierros ja kuminauhalla 60 sekkaa, vipunostot sivulle. Ja kello käyntiin. Vakataso on pieni pysäys ylällä. Olkapäät alhaalla. Ranteet suorana. Tätä liikettä on aika tiukka. Välillä pieni tauko, jos tuntuu tiukalta. Ja vielä 25 sekkaa jäljellä. Ja pieni pysäytys ylällä ja hitaammin alas, saa vähän tehokkaampaa. Viimeinen 10 sekkaa. Hyvä. 1/4 tällä kierroksella tehty ja sitten tuli tämä peukalokkapääliike. Eli suorilla käsillä peukalot kattoa kohti. Otetaan taas yksi harjoituskierros. Testakaa taas se kuminauhan sopivuus, eli minkälainen jäykkyys teillä siinä on. Suorat kädet olkapäät alalla.
äärijäsentö on pieni pysäys hitaammin takaisin. Tässä on helppo säätää tuota vastusta myös. Antaa vähän enemmän löysää. Ja lähtee 60 sekkaa nyt. Ja hitaasti takaisin. Ja hidastukset jätetään pois, jos tuntuu liian tiukilta. Tässä joutuu jo tekemään töitä. Nyt joutuu jo vähän pyörittelemään. Pyöritellään olkapäitä. Puoli minuuttia jäljellä. Rupeaa kädet tärisemään. Se on se merkki, että siellä on jotain töitä tehty. Vielä 10 sekuntia, muutama toisto. Saa hengittää. Jep. No joo, se oli kyllä tiukka, niin kuin oletettukin. Elikkä. Ja sitten mennään tekemään sitä alaselkäliikettä lattialle. Ja tämä on semmoinen pilates-tyyppinen liike. Erittäin hyvä tuonne alaselkään. Sopii kyllä kaikille. Ja tästä me ei mennä kyllä ylikuntoon, vaan päinvastoin näitä pitäisi tehdä. Tehdä tuota kaikkien aina muutama kerran viikossa. Suorat jalat. Ja 60 sekkaa lähtee nyt nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Pientä liikettä. Ojennetaan nelikat. Jos tuntuu siltä, että alkaa selkää jumittamaan, niin kuin liikkeen tarkoituskin on, niin laskeaan vähäksi aikaa ja lattiaan ja ihan pieni tauko. Ja 25 sekkaa jäljellä. Tämän jälkeen meille tulee vielä sitten toi jalkaliike. Mennään tekemään tuota staattista jalkatyötä tuonne seinän viereen. Mutta se myös se normaali kyykky, tuulikyykky kautta ihan normi kyykky on ihan hyvä vaihtoehto. Ja viimeiset sekunnit. Hyvä. Ja sitten se kyykky, eli nyt se helpompi kyykky sinne. Kädet vaikka lanteilla ja lähdette tekemään kyykkyä. Sama mitä tehtiin tuossa eka kierroksella. Mä menen tuonne seinän tekemään staattista työtä. Ja 90. Äänen toisto ei ehkä kuulu ainakaan niin hyvin, mutta tässä jos tuntuu, että on toi alkaa jumittamaan, niin sen jälkeen kannattaa aina nousta vähäksi aikaa ylös ja lähteä sieltä sitten saamaan vähän helpotusta kyykkyyn. Puoli minuuttia jäljellä. Tää on aika tiukka tää seinä. Staattinen seinäliike. 60 sekunnilla. Alkaa kyllä hyvin jalat tärisemään. 15 jäljellä. Viimeinen kymppi. Sopivasti tulee viileyttä tuolta ulkoa. Hyvä. No joo. Nyt on kakkoskierroskin tehty ja mennään sitten kolmanteen kierrokseen. Tuosta menee. Ja viimeisellä kierroksella eka liike, etuna ja punnerus, yläkroppaliike. Kakkosliike, otetaan lankku, no siinä voi olla tietysti myös mikä tahansa oma vatsaliike. Ja kolmantena sitten päättää tämmönen kaikkein suosikki askelkyykkyhyppy kautta askelkyykky kautta kyykky, vaihtoehtoja löytyy.
Mutta edelleen mennään niin, että 60 sekkaa liike, 30 sekkaa palautus. Ja käydään ensin noin liikkeet läpi. Etunojan punnerus. Ja nyt näissä punnerusvaihtoehtoja jokainen tietää sen, että tämä helpoin punnerus on tämä kontrastasääntö punnerus. Ja sitten voidaan mennä vähän siihen keskivaikeaan liikkeeseen. Ja seuraava on sitten niin, että polvet irti. Ja päävartalon jatkeena sisäänhengityksellä alas. Ja sieltä. Nyt tietenkin niin, että 60 sekkaa on kanssa aika tiukka punnerusaika. Mutta siinä voi aluksi aloittaa vähän tiukemmalla punneruksella ja sitten mennä vähän kevyempään. Kakkosliike. Otetaan sinne lankku, eli tämmönen kaikkien tuntema liike, vatsalihasliike, eli ja lankussa taas se, että voidaan tehdä myös poloviltaan liikettä tai sitten niitä polovet irtoaa sieltä. Idea on se, että meillä vartalo asento, nyt lapojen asento, eli niin, että me painetaan vartaloa ylöspäin ja silloin nuo lavat on oikeassa asennossa ja vartalo suorassa. Päävartalo jatkeena nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Ja tämähän voi tehdä myös sitten vähän erilaista liikettä. Tämähän voi aina aavistuksen muuttaa. Mutta jos tuntuu, että tuo lankku on itselle tiukka noita etunojan punnerusten jälkeen, niin sitten vielä mietintää, että olisiko se sitten vaikka sama liike, mitä tehtiin tuossa eka kierroksella. Ja sitten vielä se askelkyykky tai askelkyykkyhyppy. Eli nyt helpompi askelkyykky niin, että otetaan askel, jousto, voidaan vaihtaa aina vuorotelle, jalkaa pitkä askel ja aina tuo takimmaisen jalan polvi käy lämpänä lattiaa, niin aina tiukempi. Lyhyt askel ja lyhyempi kyykky, niin helpompi. Mutta sitten voidaan tehdä tätä meidän, niin kuin sanon, monen suosikkiliike, että askelkyykky hyppyä. Ja tässä on kyllä totta kai 60 sekkaa aika tiukkaa. Ja niin, että kun tullaan alas, niin vähän joustetaan. Ei mennä lattiasta läpi. Ja tätäkin voidaan tehdä sitten vähän eri tavalla, että vähän nopeammalla rytmillä. Tässä kyllä syke nousee ja happi loppuu heikottaa. Mutta tosiaan vaihtoehdot on tiedossa ja joka miettii itselleen sopiva. Aloitetaan kuitenkin sieltä etunen punneruksella 60 sekkaa. Ihan silloin. Ja 5 sekunnin päästä lähtee etunojan punnerus. Sisäänhengityksellä alas. Polvet mattoon sitten, jos tuntuu tiukalta. Ja 1,5 minuuttia jäljellä. Seuraava liike oli tuo lankku kautta oma vatsalihasliike. Viistoista jäljellä. Omaa taukoa, jos tuntuu tiukalta. Ja vielä kerran. No ihan tarpeeksi tiukka tähän kohtaan, 60 sekkaa. Kunto on varmaan heikentynyt, kun noin teki tiukkaa. Sitten toi lankku. Ja jos yläkroppa liian tiukilla nyt, niin sama vatsamiesliike, mikä tehtiin aikaisemmin. Ja väitellä he tekee nyt tuota lankkua, painetaan olkapäät alas.
Eli ei mennä tänne vaan vartalo ylällä tai vartalo jatkeena ja nenän kautta sisään, suun kautta ulos. Ja tänne voi ottaa vaikka vähän muunnelmaa. Tai jalan nostoja. Puoli minuuttia. Hengitys mukaan. Ja 15. Tärkeä tuo hengitys tässä. Että jaksetaan tehdä myös seuraavat liikkeet viimeiset sekunnit. Hyvä. Sitten olisi vielä yksi. Se on se askelkykky. Normi askelkykky, helpompi liike. Tai normi kykky vuorotelle. Tai sitten tuo askelkykky hyppy. Jossa sitten tietenkin on se, että jos ei ole aikaisemmin tehnyt, niin kannattaa aina maltilla lähteä. Suhto tiukka liike, mutta kun kaikille löytyy sopiva taso valmiina, lähtee nyt. Sekunnit kyllä rupeaa jostain syystä aina tässä liikkeessä käymään vähän hitaammin, niin kuin kellossa on jotain vikaa. Puoli minuuttia. Loppuun asti on pakko painaa, kun kamera kuvaa koko ajan. 15. Ja 5 sekkaa. Joo. Oho. Oli tiukka. Niin kuin sanottu, tuo sovalla makaaminen ei oikein sovi. Niin kuin huomaa, että jalossa ei oikein jerku ole kohillaan tosin. Tämä on semmoinen liike, että tuntuu, että ei ihan oikein kehitty, kun on aika haastava. Hei, 3 kierrosta tehtiin. Eli jokaista patteria tehtiin yksi kiekka niin sanotusti. Ja jos tässä haluaa nyt jotain painottaa, niin voi tehdä sitten kotona vaikka enemmänkin sitten tiettyjä juttuja. Ja ajatellaan aina silleen, että lihaskuntoharjoitus on semmoinen 40-50 minuuttia ja sitten tietenkin lämmittelyt lasketaan siihen mukaan. Hyvä, hei, me jatketaan harjoituksia ja muistetaan palautella ja venytellä. Kiitos, hei.